Sun pitää vaan odottaa ihan vitusti. Damn. No, mä teen paintiel sulle. Joo. Koska se on aina... Tää hittaa aina ei oo mitään helpoin. musiikkia tää niinku mä oon in the zone. Oh! Let's go! Ja se ei demo, tää ei oo Oi, oi. Ei! Ei. Mä katos mä saan tästä. Nice. Saat sellaiset. Oi, mikä Joo. päästi. Mikä päästi. Jumalauta. Oli hyvä, tää oli hyvä. Mitä vittua? Mitä? Mä menin ihan nextana siihen. Mä Vittu, menin ihan me nextana siihen. Ei vittu. Mitä helveä. Oli kyllä aikamoinen. Nice. Tää oli vähän riski vetää tonne feikki, mutta olihan se nyt hieno. Tää on paljon hauskempi. Niin. Mikä hitto tää on? Mitä? Statuoit sen. Mä en kattonut.